Seuraavan 3 päivän aikana minä ja Herba Juuso tullaan kilpailemaan siitä, kumpi vallottaa enemmän kaupunkeja itselleen. Pelikenttänä on koko Eurooppa ja kulkuvälineenä toimii juna. Kummasta tulee Euroopan keisari? Se selviää nyt. Onko se valmis? On. Onko se ihan valmis? Aika alkaa nyt! Eli tässä pelissä me siis vallataan Euroopan kaupunkeja tekemällä arvottuja tehtäviä. 3 päivän päätteeksi eniten kaupunkeja vallannut joukkue tai tasatilanteessa viimeisen kaupungin ensimmäiseksi vallannut joukkue voittaa. Vallata voi minkä tahansa Interrail-kartassa näkyvän kaupungin, mutta pelissä on myös valttikortteja, joita voi saada suorittamalla tiettyjä tehtäviä erityisen hyvin. Tällä kertaa twistinä on myös se, että jo lunastetun kaupungin voi varastaa toiselta pelaajalta, ja tämä tehdään suorittamalla 2 arvottua tehtävää. Me ollaan tällä hetkellä Frankfurtissa, ja täältä meidän pitää jatkaa matkaa johonkin, mutta Frankfurt on yksi lunastettava kaupunki, joten mä aion lunastaa tän. Arvotaan tehtävä. Tehtävä numero 3. Silitä 20 koiraa. Okei. Okay. Tästä saa valttikortin, jos tän tekee 15 minuutissa. Kello on nyt 12. Laitetaan ajastin päälle. Sekuntikello. Aika alkaa nyt. Aika kertaa Saksassa. Jee. Mutta mulla on semmonen suunnitelma, että mä en halua täällä hirveän pitkään pysyä. Mä haluaisin itse lähteä tästä tietysti niin Ranskan suuntaan. Mutta tän kaupunginhan pystyy myöskin valtaamaan, eiks niin? Mä veikkaan, että Juuso nyt lähtee kans suorittaa heti tehtävää. Okei, 18 on. Osallistu ryhmäliikuntatunnille. Tää googlaa joku ryhmäliikuntatunti jostain, voi herranjumala. Mut ryhmäliikuntatunti, periaatteessa voisinko mä niinku yrittää saada ihmiset mun ympärillä tekee mun kauden ryhmäliikunnan? Ei täällä oo koiran koiraa. Eikö silloin Kevin tuolla Amsterdamissa, hän sai tän saman tehtävän? Se oli 10 koiraa. Ja ei onnistunut. Mä oon muutenkin enemmän kissa-ihminen. Täällä on nyt vähän semmoinen energiaa, että on vähän semmoinen sotkunen paikka. Niin jos mä pyydän tekemään ryhmäliikuntaa, niin se tarkoittaa sitä, että yksi on maassa ja loput potkii. Hei, tässä on aika lähellä itse asiassa paikka, mihin me voitais mennä. Se on aukikin vielä. Tää on nyt isolla riskillä. Mä en tiedä, onko se mitään tuntia käynnissä, mutta toivotaan, että on. Hi, can I pet your dog? Hi! Okay. Hello! Thank you. I won't bother her anymore. Thank you. Yksi koira. Hei, tuolla on koira, tuolla on koira, tuolla on koira, tuolla on koira. Excuse me. Sorry. Can I pet your dog? Hello. Hi. Hyväksyttiin. Koskin häneen, koskin häneen. Okei, 2 koiraa. Ja näin 18. Hi. Can I pet? Hello. Hello. Okei, mä koskin vähän siihen koiraan. Ihan vähän, mutta hän ei selkeästi halunnut tulla silitetyksi, joten en sitä enempää silittänyt, mutta hieman hipaisin, ihan vähän. Okei, tää oli valttikorttitehtävä, mutta ei nyt valttikorttiin saatu. Vartti meni, 3 koiraa. Okei, paikallinen tuli juttelemaan, koska se tunnisti, että me oltiin suomalaisia. Mutta se osas kertoo, että täällä, tää rakennus, missä me ollaan nyt, niin täällä on ilmeisesti jotain ryhmäliikuntaa. Tää oli paljon lähempänä kuin se paikka, mikä mä löysin netistä. Ja tää näyttäisi olevan joogaa, niin nyt mennään kysyä, että päästäänkö me Spiritille vetää pikkasen joogaa. Tässä on mitään järkeä tässä hommassa. Tässä on nyt tosiaan mennyt 40 minuuttia ja me ollaan 4 koiraa silitetty. Jos me tähän tällä tahdilla tehdään, niin meillä menee 3 tuntia. Tästä ei tule mitään, mä en löydä koiran koiraa mistään. Tää tarkoittaa, mä luovutan tän tehtävän kanssa. 1,5 tuntia alkaa nyt. Jos Juuso ei ole vieläkään 1,5 tunnin jälkeen kleimannut tätä kaupunkia, niin ehkä sit yritetään uudestaan. Saksa on huono paikka, kun täällä ei paikalliset ole kovin kilpeitä. Älkää menkö tonne, jos yritätte saada ryhmäliikuntaa. Ei ihan päästy, mutta tää paikallinen aikaisemmin antoi myös toisen ehdotuksen. Se paikallinen neuvo, että joen rannalla saattaa olla ihmisiä, jotka olisi ehkä semmoiselle fiilikselle, että niillä on kiire minnekään, niin yritetään käydä kattoa, josko siellä olisi jengiä, koska ei me päästy tonne, niin tää on nyt ainoa vaihtoehto, okei? Okay? Tai sit 1,5 tunnin aikasakko ja sitähän me ei oteta. Okei. Okay. Snacks mä oikein? Jollain on hävinnyt kilpikonna. Vai onks toi hävinnyt? Escaped in FFM Kriisheim. 50 euroa sais, jos löytyy toi kilpikonna. Mikä sun ohjataan tää kisa ja lähtee vaan etsiä tätä kilpikonnaa? Pistetään puokkiin, se on 25 euroa kuitenkin. Miten jollain pääsee karkuun kilpikonna? Ei, toivottavasti löytyy.
Puoli tuntia meni siinä. Okei. Okay. Pakko meidän kokeilla. Ei ole kuulunut Juusosta yhtään mitään. Kokeillaan Arpoa uusi tehtävä. Osoita pohjoiseen. Kaikenlainen puhelimen käyttö oman tai toisen on tehtävässä kielletty. Kompassien käyttö kielletty. Yksi yritys. Tämä on valttikorttitehtävä, eli maks 10 asteen heitto, jos onnistuu. Niin valttikortti on meidän. Eli hetkone, aurinko nousee idästä, laskee länteen. Eli voisi kuvitella, että itä on niinku sit taas jotenkin tossa, koska nythän se tulee vähän kaaressa. Länsi on tuolla, etelä tuolla, joten pohjoinen on tuolla. Okei, okay. Miten sanoo? Oi, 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 oi! Hetkone. Valttikortti oli, että heittää 10. Tää on noin 18 astetta, mitä tää heittää. Valttikorttia ei saada, mutta tehtävä on onnistunut! Yes! Frankfurt! Pachunga pachaha joha pachanko! I'm the king of Frankfurt! Ai hitsi, en mä turhaa käynyt partiossa. Ai että! Miskalt tuli, että Frankfurt on meidän. Me ollaan puolessa välissä. Mennään kattoo se fucking ranta. Jos me halutaan saada tää kaupunki, niin se tarkoittaa, että pitää tehdä 2 tehtävää. En mä oo saatu ees ekaa tehtyä, voi pylly. Tää on epäreilua. Eikä täällä oo ketään yhtään missään. Ei, toi puisto on ihan tyhjä. Nyt pitää olla vähän luova. Ja näin Miska Haakana kiitää voittoon. Ja kiitää seuraavaksi kohti Frankfurtin päärautatieasemaa. Noniin. Okei. Meillä lähtee 5 minuutin päästä juna Kölniin. Katsotaan, ehditäänkö siihen. Voispa vaan skeitata, kun tämän mä niinku osaisi. Tuossa on jengiä, jotka on kaljat kädessä. Musta tuntuu, että niitä tarvitsisi vähän liikkuu. Excuse me. Do you speak English? Yeah, a little bit. Okay, so we're filming a YouTube video, okay. And my task is to do group exercise. So could you please do that with me? I said no. Yeah. Okay, that's fine. That's fine. Have a good day. Thank you. Mä otetaan älä tässä vaiheessa. Pakko se on vaan ottaa. Meidän pakko liikkua eteenpäin. Meidän pitäisi tehdä tämän jälkeen vielä toinen tehtävä ja me ollaan jumissa tässä. Ei niinku ihmiset ei heittäydy tää niinku tällaisen. Nyt me tullaan hengaan näiden tyyppien kanssa, kenen mä just sanon, että aika alkaa nyt. Sitten 3 minuuttia. Ah, juna ei ois tullut vielä. Nonni, täydellinen. Siis lukeeko tossa, että täällä asemalla ei saa olla käsiaseita, nyrkkirautoja, puukkoja tai kyynelkaasua? Kello 8:00-5:00 aamulla. Mä ehdin jo pelästyä, että pidätetäänkö mut. Eli seuraavaksi suuntana Köln. Katsotaan, jos sieltä saata seuraava kaupunki meille. Me meni tunti 45 minuuttia, eikä me onnistuttu. Mut kyllä me parhaamme tehtiin. Mutta, koska meillä on aikasakko, niin on aika myös ensimmäiselle pelille. Tervetuloa seuraamaan mun pelivideot. Juuso lähti vähän paniikissa tähän mukaan. Ja se lähti sillä ajatuksella, että hän tulee häviämään. Mut sit mä sanoin, että ei hätää, että hänellä on Olli mukana ja Olli on voittanut Kevinin kanssa. Se antoi hänelle vähän boostia. Mua kiinnostaa, millainen on Juuson pelitaktiikka. Mulla ei mitään hajua. Puoli tuntia lusittu. Ihmetti. Me menetettiin tää kaupunki ja aikaa, mutta olipa hyvä areenapeli. Nyt mennään Kölniin. Ja se me otetaan. Ja mä toivon ja rukoilen, että noi ei lähtenyt sinne. Koska jos ne on nyt siellä, niin meillä menee pläänit täysin uusiksi. Ja mulla on yksi tavoite tän reissuun. Mä en ole vielä kertonut. Mulla on tasan yksi tavoite. Ja se on totta kai saada rökäle, ei, murska arvostelut saanut croissantti. Eli siis aivan mielettömät arvostelut saanut croissantti. Se on mun tavoite tälle reissulle. Olen päässeet junaan. Tää juna oli about 25 minuuttia myöhässä. Ei anneta se haittaa. Tällä hetkellä suuntana on Köln. Siitä eteenpäin suunnitelma on se, että yritetään valtaa se. Ja sen jälkeen mennään Brysseliin. Ja sen jälkeen saa nähdä, olisiko vaikka Pariisi. Se on mennyt melkein 2,5 tuntia siitä, kun me aloitettiin. Juusosta ei kuulunut yhtään mitään. Mitä se Juuso tekee? Noin. Tässä ajassa hän olisi yrittänyt ehtiä tehdä tehtävän tai peruuttaa tehtävä ja
niinku kärsii toi odotusaika useampaan otteeseen. Mä veikkaan, että Juuso oli tekemässä tehtävää ja nyt se on matkalla johonkin muualle. Siis ei saatu tehtyä ryhmäliikuntaa, mutta tuntuu, että on liikuttu. Siis musta tuntuu, että joku 2 tuntia kävelyä tänään. Niinku semmoista aika non-stoppia. Juna on matkalla Kölniin, mutta jos sieltä tulee viesti, että Kölni on vallattu, niin sitten me lähdetään siitä jonnekin muualle, varmaan Hampuriin tai jotain. Täällä juna pääsee aika pitkälle. Hyvin sanottu. Kiitos. I'm back, baby. En mä tiedä, jaksetaanko me niinku claimaa Kölniä kuitenkaan. Onks tää vähän psych? Totta kai me claimataan Kölni. 1:33 generate. Numero 2. Peseydy suihkussa tuntemattoman luona. Valttikortti. Tuntematon tulee kanssasi suihkuun. Tässä voi mennä hetki. Tervetuloa Possen suihkuralliin. Tänään lähdetään suihkuun. Tää voi olla koko loppupäivän juttu. Pitäisköhän mun vaan rimputtaa kelloa ja toivoa, että siellä on kiltti ihminen. Hallo. Hi. A very weird question. We have to do this task which requires me to take a shower at someone's place. Okei, ei onnistunut. Kokeillaan seuraavaa. Vaan painan kaikkia. Okei. Okay. Hi. So a weird question. Kyllähän me nyt joku saadaan. Vaikka tosta. Hi. Weird question. Do you speak Hakka in English? Well. Wir müssen zur Dusche von jemandem gehen, um diese Aufgabe zu erledigen. Ist es möglich, Ihre Dusche zu benutzen? Ja, Dusche. Ah, perfekt. Danke, danke. Okay, passt die Energie. Mit Johanki. Okay. Danke, danke. Vielen Dank. Das ist sehr... Okay, ist gut. Kommen Sie. Ist ihan mahtava tyyppi. Mä ajattelin, että hän ei kiinnosta yhtään, mutta sitten me sanottiin, että tullaan suihkuun. Et niinku nopeasti hän sanoi, että okei, no tulkaa vaan. Ja mulla on semmoinen fiilis, että hän ei niinku ymmärrä, mitä me oikein tehdään. Alisa oli silleen, että hän tulee kuvaamaan mua ja hän oli silleen, että aah, okei. Joo. En nyt ajatellut, että tänään alasti täällä kölniläisen naisen suihkussa ole, mutta niin se elämä vaan vie. Siis, mitä ihmettä, tää teki meille siis ukrainalaista borskeittoa, tuoksuu todella hyvältä. Anto leipää tässä. Kuka tää tyyppi on? Tää on ihan oikeesti MVP. Siis ihan mahtava tyyppi. Pakko sanoa, mä en hirveen monta kuukautta ole saksaa opetellut ja toimii. Ymmärrän kaiken mitä hän sanoo. Maistaa, että nyt on kyllä mestari ollut kyökissä. Vielen Dank für die Borsch und die Wasser. Okay. Vielen Dank. Danke, tschüss. Siis ihana henkilö, en voi muuta sanoa. Ja antoi vielä vettä kaupan päälle, sanoi, että aina pitää muistaa juoda vettä. Ja antoi pullon vettä, kiitos. Valentina, todella suuri kiitos, olet ihana ihminen ja saatoit pelastaa meidän koko kilpailun tänään. Mitäköhän ne aattelee? Tiedätkö mitä viestiä tuli? Köln on saatu. No oikeesti Kölniin lähtenyt myös. Mutta koska me ei meni niin kauan tuolla, niin ne kerkesi sinne ennen meitä. Tarkoittaa, että pitää tehdä 2 tehtävää. Se riittää, että sieltä tulee 1 ryhmäjumppatehtävä ja me ollaan ihan kusessa taas. Paska, me ollaan ihan just siellä. 5 minaa me ollaan perillä. Nyt on niinku, nyt voi puhua, että on huono tuuri. Nyt toivotaan, että Kölnin jumalat on meidän puolella. Tää menee liian hyvin tällä hetkellä. Tää menee liian hyvin. Ja siis mä tossa mietin jo, että pitääköhän meidän jossain kohtaa muistaa syödäkin. No siinähän sekin tuli. Säästettiin tälläkin aikaa. Ja rahaa. Me manifestoidaan sitä, että me jatketaan tätä hyvää meininkiä. Me ollaan aiemmin pelattu defenssillä. Nyt me pelataan aggressiivisesti, me ollaan hyökkääjiä. Tässä meni niinku, suunnitelmat meni ihan perseelle. Ne tulee vielä vastaan tää, mä oon ihan varma. Voi hemmetti. Mä väsytti tossa junassa, mutta saa ihan uutta energiaa. Mua ärsyttää niin paljon. Nyt jos sieltä tulee joku mahdoton tehtävä, niin tää on rikattu tää peli. Mä vanno. Kuhan se ei oo se jumppatehtävä, sen mä niinku sanon.
Kato mikä numero tuli. Mut se ei oo sama, eiks niin, koska siellä on tullut. Siellä on tullut muita, mut sama numero. Eli se on joku muu, mut mikä se tehtävä on? Katsotaan. 18. Yes! Yes! Juokse 2 kilometriä. Tää on mun tehtävä. Tää on ihan mun tehtävä. Valttikorttia tässä ei oo. Oispa ollut, koska mä olisin juossut vaikka 5. Siis koska mä tiedän, että mä saan sen, tiiätsä. Mut tää on kova. Tää on hyvä, koska tätä ei voi mukaan. Kölnin päärautatieasema. Olemme sinussa. Meillä on suunnitelmana nyt suuntaa kohti Brysseliä. Yksi juna lähtis about 10 minuutin päästä. Mut meidän pitää varaa siihen paikat. Pitää mennä tiskille. Herran jumala! Kato! Mitä? Meillä on Kouvolassa jotain vastaavanlaista. Tai siis ei oo. Oli se mitä mun yritin sanoa. Herran jumala, toi on upea. Jotenkin yksityiskohtainen. Kaikki muuten hyvin, mutta täällä sataa. Se on niinku ainoa mikä harmittaa, mutta I come prepared. Olen hiihtänyt jään yli Seurasaareen. Nähnyt Kölnin tuomiokirkon. Ja tää on nyt tämmönen pikaturistikierros. Tän lisäksi pitää vielä tehdä toinen tehtävä, mut toivottavasti tulee jotain yhtä mukavaa. Tänään on kyllä tullut liikuttaa. Missä mulle tulee nää liikuntatehtävät? Kaikki mahdolliset. Ja sit lähtee täältä 3, 2, 1. Noin. Ei, 3, 2, 1. Let's go. Moikka! Okei. Okay. Tilanne on se, me ei päästy nyt siihen junaan, mihin me yritettiin, joka lähtee tässä pari minuutin päässä. Seuraava juna lähtee tunnin päästä, joten meillä on nyt tunti luppuaikaa tässä plänäillä ja katsoa, mitä keksitään. Mitä tehdään? Pitäisikö meidän kanavoida Olli ja Keviniä ja ottaa brainstorm? Olli ja Kevin viimeksi, aina kun niiden piti miettiä jotain suunnitelmaa, niin ne brainstormas. Joten pitäisikö meidän tehdä pieni brainstorm? Joo. Kai se on parempi tästä säästä nautiskella, kun vielä pystyy. Olen nähnyt Kölnin tuomiokirkon. Alko sataa vähän enemmän. Vaatteethan on läpimärät nyt. Tääkin olisi ollut helpompi tehtävä ilman tätä sadetta, mikä alkoi, mutta eihän me nyt helpolla haluta päästä, herranjestas. Sehän on ihan typerää. Sitä paitsi en ole ainoa ihminen, joka on kastunut tänään, jos ne on kerran suihkun tehnyt. Mut 2 kilsaa juoksuu, done. Miten sun meni, oliks rankkaa? Chin-chin. Tää ei voi olla brainstorm, koska sit me pöllitään, tää on green needle. Kun kello tulee kohti 5, ja mä en oo kuullu Juusosta yhtään mitään. Ainoa mitä on infoa tullut, niin lähettiin kotiin, kun puttaa niin paljon. Kouvola vallattu. Joten mä oletan, että toi on vitsi. Uusi teoria on nyt se, että ne saattais olla menossa jopa Italiaan. Ja siellä käy jokaisen paikan läpi. Koska siellä etäisyydet on aika pieniä ja siellä on useampi tommonen lunastettava kaupunki. Mä niin tykkäisin, että jos ne on Italiassa, niin ne ottais tän lauttareitin tuolta Napolista Sisiliaan. Meidän friendit meni siis häämatkalle Italiaan tossa joku viikko sitten ja ne otti juurikin ton risteilyn ja se oli kuulemma ihan hirveä kaos. Ne luuli, että ne kuolee sinne. Se oli 6 tuntia myöhässä se laiva loppujen lopuksi. Kukaan ei tiennyt mistään mitään, joten ottakaa se. Mut otetaan seuraava tehtävä, jos se on numero 18, niin sit tää on rikki tää elämä. 7. 7. tehtävä on seuraavanlainen. Ui 50 metriä, valttikortti aikaa 15 minuuttia tästä hetkestä. Kannatti ottaa speedot mukaan, sanotaanko näin. Mut 15 minuuttia, valttikortin saisi jos me heitään 15 minuutissa. Swimming hall. Siis täällä on Kölnin tämmönen hotelli. Siinä on 15 minuuttia saa kävellä. Juosten 10. Onko tässä mitään suihkulähdettä, minkä mä voin häpästä? Täällä on niin paljon poliiseja, mä juoksin poliisiaseman ohi. Onko Kölnissä vesistöä? On! Tossa on vesistö! Mennään! Ota kamat kantoon, nyt pitää mennä! Hei, tuu äkkiä! Tässä on hirveet virtaukset. Tää on ihan itsemurhakamaa. Mä menen tonne, niin mä jumistoon kuusassa. Ja sit voidaan sanoa heipat Juusolle.
niinku tiedättekö sille ihan niinku lopullisesti heipat. Siinä loppuu muutkin kuin YouTube-ura. Voi brändivapaa blurrattu alkoholijuoma. Green Needle on meille nyt niin hyvin idiksi, että me pysytään ikuisesti johdossa. Voiko yhdellä ihmisellä olla näin huono onni? Vielä ehtis. Äijät, voitteko te siivoo tän eka, niin katsellaan. No jos mä katson tän pohjan, niin käykö se? Kävelkää ulos porteista, jos käy. Selvä, selvä. Selvä, kiitos. En mä kehtaa, kun tää on joku muistomerkki. Ja sit mä menen tonne uimaan ja se on joku pyhän saksalaisen muistomerkki. Ei, kyllä me nyt mennään sinne uimahalliin oikeesti. Mä näen, että tässä käy niin, että mä oon putkassa tän päivän päätteeksi, jos mä menen tohon. Tää on upea paikka. Tsekkaa. Tää on kyllä siis uimahalli, mihin me ollaan nyt menossa, niin siellä ei kyllä varmaan hirveästi kuvailla. Teidän pitää vaan luottaa mun sanaa ja märkiin hiuksiin, että se ei oo hikeä, vaan se on oikeesti kloorivettä. Siellä. Me ollaan löydetty. Oi, Green Needle-juoma, anna meille ylivoimaiset ideat ja suuret oivallukset ja jätti planet. To the gods. Hello, there's a swimming possibility here, right? Yeah. Okay. Ollaan saavuttu Premium Fitness Clubille. Mulla on siis varmaan käytössä no kaikki spinning-tunnit ja kaikki mahdolliset muutkin tuolla. Mutta neiko, ainakin päästään uimaan, mutta sanotaan, että tässä olisi mennyt kyllä pidempään. Mä käyn katsoa mikä meininki, sä et nyt pääse mukaan. Mä käyn nopea. Mä teen nopea uini ja mä tuun takaisin. Nähdään. Vitsi, tiesi, että nää kannattaa ottaa. Entä yhdellä kädellä? Sit uima. Te ette nyt valitettavasti pääse tänne mukaan, mutta... Moi. Ei perkele! Siis ne on täällä! Mennään Brysseliin. Nyt nopeasti. Ai että. Voin sanoa, että juoksun jälkeen niin tekee oikeasti aika hyvää. Siellä oli suomalainen sauna, missä mä kävin. Mä kävin vähän poreammeissa. Tässä on nyt tietysti semmonen juttu, että aikaahan näihin ei ollut, mutta kävin silti, koska oli mun pakko. Suomalainen sauna. Mutta tää on meidän kaupunki. Tämä tässä on meidän. Oh. Voin vaan kuvitella sen Miskan fiiliksen nyt. Me aika nopeasti saatiin tää nimittäin itsellemme takaisin. Kello on tällä hetkellä 15.06. Päivä alkaa olla aika pitkällä ja pian meidän pitäisi stoppaa, mutta me ehditään vielä, kunhan me vaan keretään tuohon junaan. Meidän suihkuralli oli turhaa. Valentina, mä oon pahoillani. Mä käyn kusella. Puttaa nyt niin paljon. Ah. Hyitähän se rööki. Ja mulla on semmoinen twist-villain olo. Koska siis vähän tajusin tässä nyt jotain. Siis meidänhän kannattaa siis periaatteessa mennä näiden perässä. Varastamisessa menee vähän pidempään aikaan totta kai, mutta niiden ei ole mitään järkeä jäädä tänne. Ja se vie aikaa niiltä tulla takaisin tänne ja sitten tehdä kaksi tehtävää. Ei siinä ei ole mitään järkeä, siis niin menisi ihan hirveästi tuottomasti aikaa siihen. Niin jos me mennään vaan niiden perässä ja vallataan niitä kaupunkeja, niin we are the winner. Kiitos Köln. Okei. Noni. Kölni meni sinne, tilanne 1-1. Tässä on mennyt 6 tuntia aloituksesta ja tää on nyt eka asia, mitä me kuullaan. Niin mä jotenkin olin ihan varma, että ne on ottanut junan, pitkän junan jonnekin ihan muualle. Tiedätkö, mikä takia tää maistuu tää ruoka niin hyvälle? Sen takia, että ensinnäkin tää kaupunki on meidän. Ja sen lisäksi, että Miska maksaa tää. Tuo on niinku... Ilmanen ruoka, paras. Ai että, kyllä voi sanoa, että ruoka maistuu. Tänään on liikuttu niin paljon, että tää käy. Kävelty, juostu ja uitu. God damn! Ja jatkuu vaan. Me lähdetään tästä seuraavaksi Amsterdamiin tai Brysseliin. Riippuu vähän siitä, että mihin ne menee. Anteeksi, mä puhun ruokaisuus. Mulla on niin nälkä. Nähä. Okei, mä kävin junan läpi. He ei oo tässä junassa. Kävelin päästä päähän.
Se on hyvä, koska me ainakin tiedetään, että nyt he ovat tulossa meidän kanssa Brysseliin. Seuraava juna Brysseliin tuolta Kölnistä lähtee tunnin päästä, että he olisivat niinku tuntia myöhemmin meitä Brysselissä, jos he on sinne tulossa. Siinä ajassa me periaatteessa ehdittäisi vallottaa mahdollisesti. Jos he on menossa Damiin, sillä ei ole mitään väliä, koska meillä on menossa sinne. Nyt me tehdään niin. Me jatketaan meidän alkuperäisellä ajatuksella. Me mennään Brysseliin. Me yritetään vallottaa se. Ja sit otetaan varmaan viimeinen juna Pariisiin. Nyt on ryökäilty. Meidän seuraava kohde riippuu tosi paljon siitä, että mihin ne menee seuraavaksi. Koska me ajatetaan olla käänteisvihuja, eli twist-villaaneja. Jos me pystyttäisiin blokkaamaan niiltä vielä yksi paikka, niin se olisi tosi kova. Ja meillä tavoitteena on päästä sinne Pariisiin, koska mä haluan se croissantti. Ja sit siitä mahdollisuuksien mukaan optimitilanteessa me lähdetään UKC pyörimään. Tää on niinku tän hetken plääni. Mut jos niiltä tulee joku München tai jotain, niin sit tää homma muuttuu aika paljon. Oh. Sikäli stressaava, kun ei tiedä, että onko ne nyt istunut niinku jo monta tuntia junassa, mutta me ollaan nyt istuttu täällä. Mä huomaan, että heti kun he ilmoittaa, että hei, nekin pelaa tätä kilpailua, niin sit mulla menee aivan pasmat sekaisin. Siis tää on ollut ihan uskomattoman vaikeeta. Mä kerron teille, kaikki vaihtoehdot, mitä me suunniteltiin, kaikki ne oli täysin buukattu täyteen. Me ollaan siis pyöritelty miljoonia eri vaihtoehtoja tässä. Tää on todella, todella hankalaa. Okei, nyt saavutaan Brysseliin. Tehdään tehtävä, ainakin yritetään. Ja jos näyttää nyt siltä, että me ei Brysselissä onnistuta tekemään sitä tehtävää, mikä saadaan, otetaan sanktioaika ja sitten jatketaan eteenpäin, eikö näin? Matkustetaan yksi asema, välikkö. Ja meidän päätös on nyt se, että me lähdetään Amsterdamiin ja toivotaan, että ne ei ole siellä. Koska tässä vähän pelkää sitä, että mitä jos ne on mennyt vaikka johonkin Amsterdamiin. Olisiko ne näin kauan ollut siellä? En usko. Mutta tavallaan semmonen viime minuutin tavallaan valtaus ennen keskiyötä. Okei. Brysseli, olen sinussa. Meillä on käytännössä nyt tunti aikaa yrittää vallottaa Brysseli. Muuten me ei oikeastaan päästä mihinkään enää täältä. Ja kello on kuitenkin vasta kohta 8. Okei. Arvotaan numero 5. Arvioi oma korkeutesi merenpinnan tasosta 15 metrin tarkkuudella. Eli tässä on valttikortti chance, jos menee 5 metrin tarkkuudella. Okei. Okay. Do you think we're kinda high? Okei. Okay. Se ei ehkä ole sit sopiva kysymys. No se mitä mä tiedän Belgiasta. Me ollaan aika lähellä Amsterdamia, eikö näin? Ja Alankomaathan on todella tavallaan merenpinnan tasossa, ellei jopa merenpinnan alapuolella osittain. Joten tää on Alanko-aluetta. Mä nyt kattelen vähän minun ympäristöä. Yritän arvioida, että ollaanko me korkealla, ollaanko me matalalla. Tuntuu silleen niinku matalan altituden tämmöseltä rakennelmalta. Olen takaisin asemalla. Okei. Okay. Mun logiikka sanoo, että me ollaan lähellä merenpintaa, mutta ei merenpinnalla. Mä sanoisin, me ollaan 25 metriä merenpinnan yläpuolella. Ok. Oh my fucking god! Mitä? Oi. Se oli äsken 25. Tilanne on nyt tää. Korkeus näytti tuolla aluksi 26. Sitten se hyppäs 36 yhtäkkiä. Tultiin ulos, se laski taas 20, vai mitä se nyt oli. Ja sitten se tippui ihan niin kuin nollaan. Nyt kun mä uudelleen avasin tän appin, niin tää on koko ajan pysynyt 22-25-26. Joten... Yes. Joten hyväksytäänkö? Se huuto, minkä mä päästin, kuuliks sä sen? Joo. Ai että, mulla on tunnelmaa paljon vaan. I just guessed the altitude correctly. Ei heitä kiinnostanut.
Okei. Brysseli on meidän. No Brysselissä, no valonut Brysselin. Ei hitto, ne pyörii täällä kans. Eli ehkä ei sitten käy enää Amsterdamiin, vaan mennäänkin Brysseliin varastaan. Mut oliks sinne lyhyempi matka kuin Amsterdamiin? Keretäis me varastaa tänään? Jos me mennään nyt Damiin ja aamulla otetaan vasta Amsterdam, niin ne on kerennyt lähteä sieltä. Sitten me mennään Brysseliin uusuttamaan se. Mut sit jos ei ne Amsterdamiin tuu kyllä Brysselistä. Ne on menossa britteihin kans. Voi... Koska jos me otetaan se vasta aamulla, niin ne ei ainakaan lähde sit hakee sitä. Ja sit me mennään Brysseliin, varastetaan se ja lähetään ne. Siinä vaiheessa me tiedetään, onks ne, mihin ne on mennyt. Siinä vaiheessa me tiedetään, onks ne lähtenyt Ranskaan vai onks ne lähtenyt britteihin. Näin, että pelataan. Ai että! Ai että! Sitten tässä voi olla tilanne, että meillä on vain yksi lippu. Me ei otettu kuin yksi paikka. Tää on toistemme sylissä. Tää on sen verran täys. Ai niin, mä pääsin arpoon valtikortikin. Oh my god! Ja generate! Numero on 9. Tämä tarkoittaa, kanssakilpailija ei saa käyttää mitään puhelinta tuntiin. Ois siellä ollut parempikin, mutta mennään tällä. Tää on hyvä, tää on hyvä, tää on hyvä. Bryssel on meidän, valttikortti on meidän, joten tilanne 2-1. Mitäs sit? Mihin sit? Mihin sit? Amsterdam. Tästä meni suoraan Pariisiin, mutta se on Eurostar, joka on täyteen buukattu. Me ei voida mitään tehdä. Kaikki yritettiin. Katsotaan mihin päädytään. Meillä on nyt pari pläniä. Ehkä päädytään johonkin, ehkä ei. Mutta jatka matkuu ja matka jatkuu. Me tehtiin se. Me ollaan matkalla Amsterdamiin. Me päästään paikalle silleen, että meillä on puoli tuntia aikaa enää olla siellä ja tehdä juttuja ennen kuin on aika mennä nukkuu. Sen valtaaminen voisi olla fiksua tehdä vasta aamulla, mutta meillä on huomenna kiireinen päivä, niin ehkä parempi, että mennään vaan suoraan tosta sitten niinku suorittaa, jos pystyy. Katsotaan. Meidän pläninä oli mennä Pariisiin. Ei oo enää. Nimittäin me mennään Amsterdamiin! Ollaan ihan just perillä Amsterdamissa. Kello on 23.36. Meillä on ehkä 20 minuuttia aikaa ottaa tehtävä ja suorittaa se. Olisi se nyt siisti saada vielä tuo Amsterdam tähän päivään vallattua. Sitten me oltaisiin tasatilanteessa. Nyt mä en nyt viivyttele. Kello tällä hetkellä 23.37, eli meillä on 23 minuuttia ennen kuin lepoaika alkaa. Lepoaika on siis 12:00 PM. Silloin ei saa lunastaa mitään. Mä en usko, että tänään me ehditään mitään tehtävää tehdä enää, mutta mä pystyn arpoa sen ja teen sen joko tänään tai huomenna. Katsotaan, mikä tulee. 24. Ja sehän tarkoittaa... Nyt lähtee random generaattori. Niin nelonen on... Keitä kananmuna kovaksi. Juo sotti paikallista alkoholia 3 eri baarissa. Tää on itse asiassa todella hyvä. Meillä on hotellimajoitus. Mehän voidaan keittää siellä kananmuna. 15 minuuttia. Voi sen niistä hyvistä yöunista. Voi pers. Miten nämä tehtävät on ollut näin helppoja tänään? Okei. Okay. Mä oon ollut tää kerran ennen. Mä oon 2 kertaa ollut. Mä oon 2 kertaa aikaisemmin ollut Amsterdamissa. Tai en oo kyllä kertakaan täällä ottanut sotteja. Vittu mikä aloitus tälle maalle. Siis tää on ollut ihan liian helppoa. Jos tää on niinku oikeesti varmanakki, niin mehän voidaan huomenna nukkua vähän pidempäänkin. Hello, are you still open? So we need to get like a shot of a local drink. But what is it? Yeah. But we start with Geneva. That's perfect. 35%. Geneva, yeah. Just one, just one. Sure. Yeah. Here we go. Cheers. Oh, marvelous. Thank you very much. Thank you very much. Have a good night. Sata toka. Tää oli aika studiikko. Jos mä saisin edes sen... No... Nyt mä en kyllä enää ehdi keittää, koska kello on varttia vaille 12 ja kananmunan keittämisessä kestää se 10 minuuttia. Niin jos mä nyt saisin sen munan ostettua, niin sit mulla on ainakin muna hallussa.
Oh my days. Hello. Oh, we just need one shot, but it's if it's you're close. Okay, one shot. Local, something local. Thank you very much. Thank you. Have a good night. Cheers. Ah, täällähän oli paljon hyviä muistoja. Täältä minä aloitin Kevinia vastaan raivokkaan taistelun, jonka raivokkaasti hävisin. Nyt kun saadaan yksi, niin tää on meidän. Onks tää auki? A shot please, something local. Okay. Just one shot please, yeah. Cheers. Thank you very much. See ya. Cheers. Älkää juoko alkoholi. Ai se on tainnut olla tää kauppa ennen. Mä en usko, että me nyt munaakaan saadaan tähän hätää. Kaikki kaupat on mennyt kiinni, niin mennään hotellille ja laitetaan munaa suuhun aamulla. Hello. So we're doing a little bit like a challenge. From you, we need one of a local alcohol drink, like a shot of that. I don't really do shots. I do nice straight up liquor. So that small portion of liquor, please, in a small glass. Thank you very much. Okay. Mm-hmm. 4 vedetty, 1 vielä. Ja Forte Record, kuvaaja on auttanut, onneksi. Onks tää baari? On. Kysymys. Onkohan teillä siis täällä kananmunaa, raakaa kananmunaa? Siis voin antaa yhden kananmunan. Okei. Se on mahtavaa. Ja meillä on tämmönen kilpailu menossa, että pitää suorittaa erilaisia tehtäviä eri kaupungeissa ympäri Eurooppaa, niin mun pitää kehittää kananmuna. Hello, thank you. Yeah, sorry. We're actually doing a challenge. This is the last bar we... You're in remarkably good shape. Well, buddy, it's been 10 minutes. It's gonna hit real soon. Just one, please. Just one. Ja viimeistä vielä. Kuvaaja saa vielä iltamyssyt. Cheers. Okei. Tuoksuu tosi hyvälle. Eikö se ole aika kiva? Oi, tää on tosi hyvä. Oliko hyvä? Mitä? No. Amsterdam. Valloite. Ja valttikon. God damn! Tää on meidän kaupunki. Mä voin uskoa, että me oikeesti onnistuttiin. Tässä me tultiin tänne hieman myöhässä. Juna oli myöhässä. Juostiin noin baarit läpi, ei pelkästään käyty 3 baarissa, vaan 5, eli saatiin se valttikortti, mikä me oikeasti tarvittiin, että tämä peli ehkä vähän kääntyy. Mutta herra jestas, sanotaanko, että hieman on semmoinen niinku kevyt tuntuma jäänyt noista soteista. Sanotaan, että nyt on ihan hyvä mennä nukkumaan. Ja hyvä fiilis mennä nukkumaan, koska siis herra jumala, me ollaan tasoissa, ainakin meidän tietojen mukaan. Kyllä me ollaan. Let's go! Kello on 2:12. Mä just sain viestin. Amsterdam valloitettu. Me tehdään siis huomenna 2 tehtävää, koska kyllä meidän on pakko saada tää. Voi hitsi. Tää on tämmöstä niinku hippaa nyt. No, tilanne on 2-2. Pari minuuttia aikaa ja sitten lepoaika. Mutta saanpahan kananmuna. Meille tulee numero 9. Mikä oli 9? Kanssakilpailija ei saa käyttää mitään puhelinta tuntiin. Toi on ihan ok. Toi voi sekoittaa pakkaa, jos sen täräyttää sopivaa välikköä. Esimerkiksi huomenna. Joo! Kyllä tää alkaa sujuu. Mut nyt nukkumaan. Hyvää yötä. Oh my god! Nyt voi ainakin sanoa, että on viimeiseen asti käytetty aika. Tasan kello 12 sain kananmunan käteen. Ja voin myös sanoa, että toinen joukko on käyttänyt ajan ihan viimeiseen asti. Jos ne 3 minuuttia, mitä 2 minuuttia ennen kuin lepoaika alkoi. Voi perkele, ne on tullut tänne. Eli molemmat on tässä kaupungissa tällä hetkellä. Hyvin paljon mahdollista, että jopa samassa hotellissa. Tulee äärimmäisen jännä toinen päivä. Päivä 1 taputeltu. Tilanne on tasan 2-2. Molemmat samassa kaupungissa. Mä en tiedä mitä huomenna tehdään, mut se jää nähtäväksi. Juuso, I'm fucking coming for you! Ja näin ensimmäinen päivä päättyy tasatilanteeseen 2-2, mutta tilanne voi muuttua hetkenä minä hyvänsä, sillä molemmilla on täysin eri taktiikat, joten itse kilpailu, se on vasta alussa.